No niin, hyvät naiset ja herrat, jotta voi johtaa tätä muutosta, pitää ensin johtaa itteensä ja sopia Olli-Pekan kanssa, että mitenkäs meidän pitikään lähteä liikkeelle ja kumpika meistä aloittaa. Mutta mä haluaisin vielä kerran kiittää nobelisti professori Holmströmiä. Mulla on ollut tilaisuus tänään häntä kahteen eri otteeseen olla kuulemassa ja kieltämättä tässä niin monia ajatuksia nousee päähän, mutta ehkä yksi semmoinen keskeisin, mikä tulee niin kuin pinnalle ja liittyy myöskin sitten tähän hallinnon kehittämiseen ja siihen, millä tavalla me viedään tätä muutosta eteenpäin, on tämä voimakas inhimillinen näkökulma. Et jotenkin tuntuu, että monesti kun me puhutaan tästä tekoälyn kehittymisestä ja minkälaisia vaikutuksia se tuo meidän organisaatioihinkin, niin siinä tulee niin kuin semmoinen teknologinen pää edellä. Mutta tänään professori Holmström ja hänen puheenvuoronsa eivät ole viime aikoina olleet ainoita puheenvuoroja, mitä mäkin olen ollut kuuntelemassa, jossa puhutaan paljon myöskin niin kuin ihmisen kognition toiminnasta ja nimenomaan niin kuin syvästi inhimillisistä ominaisuuksista. Ja se on tietysti hyvä niin kuin palauttaa mieliin, kun me mietitään myöskin niitä arjen kehittämistarpeita myös niin kuin yhteiskunnassa ja organisaatioissa, että viime kädessä sitten kuitenkin niin kauan kuin myös työtä tehdään ja tätä yhteiskunnallista kehittämistä tehdään nimenomaan meitä ihmisiä varten. Ja niin, että me ihmiset ollaan puikoissa, niin silloin tämä inhimillinen meidän suorastaan lajiominaisuuksiin liittyvä ulottuvuus on hyvin, hyvin keskeinen. Se on minusta semmoinen tärkeä asia muistettavaksi. Joo, ja mulle se myöskin jotenkin resonoi sen ajatuksen kanssa, että kun tosiaan tultiin tänne lavalle ja mietittiin, että milles tässä ruvetaan, niin vähän tuli se ajatus just siitä, että mä uskon, että kun mietitään sitä, että miten tämän tyyppistä muutosta johdetaan ja mitä se työn muutos sitten käytännössä on, ja tänäänkin on paljon puhuttu siitä, että tavallaan niin kuin työ ja oppiminen, niistä tulee niin kuin sama asia, ja se työ on niin kuin jatkuvaa oppimista, niin sitten tullaan tavallaan tähän kysymykseen just siitä, että se edellyttää aikamoista kykyä myöskin niin kuin improvisoida kulloisessakin tilanteessa, niin kuin mekin improvisoidaan nyt tässä tilanteessa sujuvasti. Ja kun on lukenut latinaa ja sitä ei voi kauheasti small talkina hyödyntää, niin miettinyt, että mitä sitä hyödyntää, niin tavallaan sanojen taustoja ymmärtämään se auttaa, kun se improvisoida tulee niin kuin improvisus. Se on niin kuin nähdä ja pro, ennalta nähdä, ja sitten se on im, se on niin kuin se mahdottomuus nähdä ennalta. Niin se on se improvisoinnin tilanne. Ja sehän silloin niin kuin korostaa nimenomaan niin kuin sitä kysymystä, että sul täytyy olla lähtökohtaisesti semmoiset taidot ja perusosaaminen, että tavallaan niin kuin semmoisessa tilanteessa, jota sä et ole kyennyt ennalta arvioimaan tai suunnittelemaan tai siihen varautumaan, niin sä silti osaat toimia. Ja sitten tullaan tavallaan tähän kysymykseen just tästä asiasta, että miten toimitaan myöskin niin kuin ihminen ihmiselle siinä tilanteessa, että miten me hyödynnetään niin kuin toinen toistemme osaamista, että tavallaan se musiikin improvisaatio, niin sehän on sitä, että siinä on aina se vuoropuhelu ja toisen kuuntelu ja siihen tarttuminen ja kytkeytyminen. Ja mä uskon, että se on aika paljon sitä, mitä se tulevaisuuden työelämäkin tulee olemaan. Et se ei tarkoita sitä, etteikö meidän pitäisi niinku opetella asioita etukäteen. Että vaikka niinku jazz-muusikot, nehän on harjoitellut tiettyjä riffejä niinku tuhansia ja tuhansia kertoja. Mutta sitten mikä siihen tilanteeseen just sopii, niin se on tavallaan niin kuin siinä hetkessä ja kontekstissa elämistä ja sitten sen yleisön ja toisaalta niin kuin muiden soittajien ymmärrystä. Joo, tämä vuorovaikutuksen ja ennalta näkemisen semmoinen ehkä tietynlainen haasteellisuus niin kuin yhteiskunnallisella tasolla on, että nyt tämänkin perusteella, mitä me kuultiin äsken, niin me ollaan epäjatkuvuuskohdassa, tai ehkä kansanomaisemmin me sanotaan, että taitekohdassa. Siis on tapahtumassa niin kuin nopeaa muutosta. Ja siinä sitten, että jos katsotaan niin kuin yhteiskunnan tasolla sitä, että se on epäselvää vähän, niin kuin äsken kuultiin tosiaankin, että on mahdotonta sanoa,
että mitkä ne vaikutukset todella tulevat olemaan, missä määrin ne kenenkin arjessa tuntuvat, niin tässä niin kuin sä korostit sitä, että myös sen vuorovaikutuksen kautta sitten löytää sitä oikeaa toimintamallia. Ja tämähän on meillä yksi sellainen asia, mistä on aika paljon keskusteltu myös tuolla poliittisella kentällä, että mikä se on tämä niin kuin kansakunnan tason vuorovaikutus, mikä meillä tällä hetkellä on. Et meillähän on olemassa teknologiset kanavat entistä tehokkaammin, että me voidaan niin kuin kontaktoida toisten kanssa, mutta yhä enenevässä määrin huoli on, että me muka kontaktoidaan ja sen sijaan, että syntyisi aitoa erinäkemysten vuorovaikutusta, niin hakeudutaan myös verkkoviestinnässä jo valmiiksi samanmielisten joukkoon, jolloin sitä törmäytymistä ei tule. Ja sitten jos ajatellaan tosiaan näitä tämmöisiä isoja yhteiskunnallisia päätöksiä, niin ollaan aika paljon mietitty ja ryhdytty ponnistelemaankin sen eteen, että pystyttäisiin entistä laajempaa vuorovaikutusta myös niin kuin suuren yleisön välillä ja päätöksentekijöiden ja yleisön kesken just tämän niin kuin yhteisen kuvankin luomiseksi ja sen vuorovaikutuksen turvaamiseksi, että siitä löytyisi polku eteenpäin. Mutta se ei ole kyllä tämän päivänkään maailmassa niin ihan helppoa. Mä jotenkin, kun tavallaan tätä tämän päivän keskustelua miettii ja me on puhuttu täällä näistä niin kuin ekosysteemien syntymisestä, niin tavallaan se kysymys siitä, että kun siinä on tietyllä tavalla, just niin kuin sanoit, niin kysymys niin kuin toimintakulttuurin ja tavan muuttamisesta. Ja sitten me tiedetään niin kuin yksittäisestä organisaatiosta, että niin kuin toimintakulttuurin muuttaminen on se kaikkein vaikeimmin johdettava osa-alue, koska sä et voi johtaa sitä, niin kuin mihin myöskin Holmström viittasi, että se niin kuin kontrollin kautta ylhäältäpäin johtaminen, se ei sitä kulttuuria muuta. Ja nyt me puhutaan siitä haasteesta, miten muutetaan niin kuin kansakunnan keskustelu- ja toimintakulttuuria. Ja mä uskon, että siinä on itse asiassa sama asia, että se voi lähteä ainoastaan niin kuin alhaalta päin ylöspäin. Ja silloin tavallaan se keskustelu, mitä me puhuttiin niin kuin, ehkä niin kuin liiketoimintaympäristöjen osalta ekosysteemien synnyttämistä, niin samahan pätee myöskin niin kuin demokraattisen päätöksenteon osalta, että miten sitä niin kuin sen tyyppistä alhaalta päin liikkeelle lähtevää, joka perustuukin siihen kansalaisten ja vertaisryhmien keskinäiseen luottamukseen, eikä tavallaan siihen niin kuin hierarkiassa tapahtuvaan luottamukseen, niin miten sitä voidaan vahvistaa, niin se on minusta keskeinen kysymys. Yksi asia, mikä tuli tuossa professorin puheenvuorossa minusta, kun hän puhui tästä niin kuin lapsenomaisesta oppimisesta ja siitä, että miten niin kuin lapsi aika lailla niin kuin avoimin kortein tavallaan se imee itsensä sitä tietoa. Ja sitten lapsethan, kolmen lapsen äitinä voi olla sitä todistamassa joka päivä, niin lapsethan myös kokeilee, nehän reippaasti kokeilee kaikenlaista. Kaikkihan me ollaan varmaan kertaalle ainakin työnnetty se kieli siihen jäiseen metalliin talvella, koska se on pakko kerran kokeilla. Yleensä ihminen kerrasta oppii. Niin tässä on tavallaan niin kuin rohkaisu ehkä sillekin, että mehän on nyt viime vuosina aika paljon tätä kokeilua, kokeilemista niin kuin myös organisaatioiden, myös valtionhallinnon ja erilaisten niin kuin yhteiskunnallisten ratkaisujen löytämiseksi pyritty viemään eteenpäin. Eli me ruokitaan tämmöistä niin kuin kokeilujen innovointia. Meillä on nyt lähdössä tuolla hallinnossakin käyntiin tämmöinen työskentelytapojen kokeilu. Et me pyydetään tai toivotaan, että ihmiset eri puolilla, esimerkiksi valtioneuvoston piirissä, niin ne tekisi itse ideoita siitä, että miten sen oman työn voisi järjestää siellä tiimissä paremmin ja sitten niistä niin kuin lanseerataan, työstetään kokeiluja. Että sehän on just tämmöistä lapsen omasta oppimista. Ja siinä pitää olla tietysti just se luottamus, niin kuin, että ei ne voi mennä kerralla putkeen. Eihän se ole mikään kokeilu, jos se menee aina niin kuin 100% onnistuminen. Et kokeiluillehan on leimallista se, että osa epäonnistuu ja eihän ne niin kuin edes opeta, jos ei osa epäonnistu. Mutta että sekin on meillä vähän tiukassa aina välillä, että sallitaanko me itsellemme ja muille ja sitten myös organisaatioille se, että epäonnistuakin saa ja se otetaan vaan opiksi. Ja se ehkä se kokeileminen mun mielestä kuulostaa hyvältä myöskin siitä näkökulmasta, että silloin mennään myöskin sen niin kuin käytännön kokemuksen ja tekemisen kautta. Että jos me nyt mietitään itse kukin meistä, että miten me itse muutumme, mikä saa niin kuin meidät yksilöinä muuttamaan käyttäytymistä, niin vaikka me niin kuin enkelten kieleltä täällä niin kuin kerrottaisiin teille rationaalisia näkökulmia,
niin te sijoitatte ne siihen teidän omaan mentaaliseen karttaan tavalla, joka niin kuin parhaiten sitä olemassa olevaa karttaa tukee. Et me voidaan niin kuin herättää kiinnostus johonkin näkökulmiin, mutta ei me itse asiassa teitä täällä muuteta. Mutta sen sijaan, jos ihminen tekee jotain, jossa hän itse sen kokemuksen kautta havaitsee jotain, niin sitten ollaan jo niin kuin semmoisessa asiassa, jossa tullaan niin kuin siihen sen mentaalisen kartan muuttumiseen. Ja silloin ollaan sitten, tänä päivänä puhutaan hienosti niin kuin syväoppimisesta, deep learning, mutta itse asiassahan siinä on kysymys nimenomaan tämmöisestä niin kuin opitun sisäistämisestä osaksi omaa kuvaa maailmasta. Ja Suomessa on itse asiassa sille ihan käyttökelpoinen sana, josta pitäisi vähän niin kuin pölyt pyyhkiä päältä pois. Sen nimi on sivistys. Että sitä tarvittaisiin enemmän. Joo, mutta meidän pitäisi ehkä tavallaan niin kuin löytää se sana, että mistä siinä on kysymys. Kysymys oppia jotain uutta ja sisäistää se osaksi omaa niin kuin identiteettiä ja maailmankuvaa ja sen jälkeen käyttää sitä yhteisön hyväksi. Sehän on yksi niin kuin sivistyksen käsite ja siitä mun mielestä tässä niin kuin tämän päivän maailman tarpeesta on kysymys. Miten sä, kun sinäkin työkseen niin kuin mietit näitä niin kuin oppimisen sisältöjä, sitä, että miten meidän koulujärjestelmä tässä menee, niin miten te olette siellä nyt miettinyt niitä, että kun miettii tätä niin kuin tekoälytulevaisuuden kyvykkyyksiä, me ollaan paljon mietitty myös tuolla niin kuin mun työpaikallani sitä, että minkälaisia valmiuksia se itse asiassa vaatii ihmiseltä niin kuin jatkossa. Että johan meille kaikille on käynyt vähän niin, että ulkoa opittua tai päässä pidettävää tietoa tarvitaan entistä vähemmän, koska meillä on koko ajan se Google-käsivarren mitan päässä ja me löydetään sieltä sitten ne vuosiluvut, niitä ei tarvitse enää muistaa. Mutta että tämä tulevaisuuden kuva, mitä tässä nyt niin kuin maalataan siitä, että tehdään työtä yhdessä koneen kanssa tai sitten joka tapauksessa jotenkin se konekyvykkyydet ovat siinä niin kuin rinnalla tai jopa osittain korvaamassa, niin se on aikamoinen niin kuin mietinnän paikka just sen suhteen, että mitä me myöskin lapsille opetetaan ja ehkä vielä isommassa se on mietinnän paikka, että mitä me meille aikuisille opetetaan, että mekin vielä 20-30 vuotta ollaan tuottavia työelämän jäseniä tässä. No, kyllä mä uskon, että tulevaisuudessakin tavallaan tarvitaan ne perustiedot ja perustaidot, et ei niiden niin kuin hallitseminen lukutaidosta, matemaattisista perustaidoista, ei kirjoittamista, ei ne mihinkään katoa, mut sit sen lisäksi entistä olennaisemmaksi tulee just ne kyvyt, että mihin ja miten sä sitä osaamista osaat käyttää. Et se niin kuin voimakkaasti korostuu. Ja sitten kyllä korostuu tämä meidän kyky hyödyntää toinen toistemme osaamista. Et taas tavallaan niin kuin se vuorovaikutus, että me on tavallaan niin kuin eletty semmoista, ehkä niin kuin tultu tämmöistä niin kuin aika kollektiivisten yhteisöjen maailmasta hyvin niin kuin yksilökeskeiseen maailmaan. Ja nyt mä koen, että me ollaan niin kuin siirtymässä semmoiseen maailmaan, jossa se fokus rakentuu ei enää niihin yksilöihin, vaan siihen, että mitä niiden yksilöiden välillä tapahtuu. Et me kyettäisiin vähän laittaa ne omat egomme syrjään ja katsoa, että mitä me niin kuin yhdessä kyetään sen dialogin kautta synnyttämään, että ei yritetä laulaa toinen toisiamme suohon, vaan tosiaan oikeasti synnyttää yhdessä jotain uutta. Ja silloin me tullaan niin kuin tämmöisen luovuuden ja niin kuin empatiakyvyn kenttiin. Et ne on ehkä niin kuin semmoisia ydinasioita ja tavallaan mitä sanoit siitä niin kuin tämmöisestä niin kuin humanismi ihmislähtökohdasta aluksi, niin kyllä se silloin on niin kuin hyvin olennainen asia myöskin niin kuin niiden tulevaisuuden valmiuksien näkökulmasta. Niin ja siinäkin tulee taas uudelleen se niin kuin vastaan se sama tematiikka, että sekä pienessä piirissä että sitten vähän isommissa piireissä, niin sitä vuorovaikutusta ja kanssakäymistä vaan pitäisi olla tarpeeksi.
tapahtupa se sitten millä tavalla hyvänsä, mutta joka tapauksessa, että todellakin voi niin kuin toisilta oppia, että myöskin niin kuin ihmisten keskinäiset vahvuudet voivat tukea toisia ja siitä syntyy sitten yhdessä enemmän, juuri niin yhdessä kuin mitä tässä juhlavuoden kunniaksi on tekeminen myöskin pyritty rakentamaan. Mut sano Paula, kun johdat valtioneuvoston kansliaa ja tavallaan niin kuin jos voidaan ajatella, että on niin kuin yksiä paikkoja Suomessa, johon tavallaan tämmöinen niin kuin johtoroolit liittyy, niin miten sä näet tavallaan tämän kysymyksen siitä, että miten sitten oikeasti tämmöistä niin kuin yhteiskunnan uusiutumista tai muutoksen tekemistä, niin miten tätä on niin kuin mahdollista johtaa? Onko sitä mahdollista johtaa? No ainakin se on vaikeaa, johtuen just siitä, että se kenttä on niin moninainen. Siihen liittyy niin monenlaisia niin kuin odotuksia. Sitten ehkä vielä enempää kuin odotukseen, siihen liittyy niin moninaisia pelkoja. Ja vähän niin kuin Holmströmkin tuossa viittasi, että siitä niin kuin työskentelyympäristöstä on tullut aika vaikea. Mutta just se, että me emme lähestyisi näitä pelkojen kautta, niin mä ainakin itse ajattelen, että just pyritään niin kuin siihen niin kuin aktiiviseen avoimuuteen sillä tavalla, että vahvistetaan sitä meidän yhteistä tietoisuutta ja kerrotaan, mitä me tehdään, mitä ajatellaan, että mitä on niin kuin tulossa, jotta me itse kukin niin kuin pikkuhiljaa sitten jotenkin opittaisiin ja totuttaisiin siihen, että tähän suuntaan asiat ovat menossa. Mutta kyllä minusta se ehkä yksi suurimmista niin kuin ristiriidoista tavallaan yhteiskunnallisen johtamisen ja tämän todellisuuden välissä on se, että tämä todellisuus menee eteenpäin niin nopeasti. Ja demokraattinen järjestelmä kyllä pystyy sekä tuottamaan muutosta, että se pystyy niin kuin johtamaan muutosta, mutta demokraattisen järjestelmän perusolemus on hitaus monella eri tavalla. Ja tässä niin kuin on minusta se törmäys tai ristiriitatilanne, joka tekee tästä erittäin vaikeaa. Että miten me pystytään nopeasti tekemään isoja juttuja niin, että ihmiset on mukana, koska demokratiassa me ei voida tehdä isoja juttuja ilman, että ihmiset on mukana. Voisiko se olla niin, että kun tavallaan miettii tätä niin kuin myöskin, mitä Holmström äsken sanoi myöskin tästä julkisesta hallinnosta ja virkamiehistä ja tavallaan byrokraattisuudesta, että kun itsekin tunnistaa, kun siellä pitkään on ollut, että meillä on niin voimakas tavallaan niin kuin se suunnittelun ja varautumisen eetos. Ja niillä on niin kuin yhtäläistä se, että tavallaan se on niin kuin lukitse vastauksesi suhteessa tulevaisuuteen. Sehän on se, mitä sä sanot, että kun suunnitellaan tai varaudutaan, niin silloin me niin kuin sanotaan, että toi se tulevaisuus, toi on mun tulevaisuus, tai toi on tämän organisaation tulevaisuus. Et miettinyt paljon sitä, että voitaisiko me niin kuin kääntää se toisinpäin. Et sen sijaan, että yritettäisiin niin kuin löytää niin kuin yksi vastaus ja yksi tulevaisuus, niin entäs jos toimittaisikin sillä tavalla, että tehdään päätöksiä niin, että seuraavan kerran, kun ollaan päätöksenteon tilanteessa, meillä olisikin kaksi vaihtoehtoa enemmän käytettävissä. Että tavallaan niin kuin pyrittäisikin lisäämään koko ajan tulevaisuuden vaihtoehtoja, eikä tavallaan niin kuin sulkemaan ja vähentämään niiden lukumäärää. Et jotenkin, jos sä et voi tietää sitä tulevaisuutta, niin silloin tavallaan se voisi olla aika kestävää kehitystä niin kuin sukupolvimielessäkin, että pyrittäisikin päinvastoin aina jättämään mahdollisimman paljon auki ja itse asiassa lisäämään niitä tulevaisuuden mahdollisia kehityspolkuja. No me on vähän nyt esimerkiksi meidän ennakointityössä tehty tätä aihioa, että tulevaisuus voi olla tuota tai tuota. Todennäköisimmin kuitenkin jotakin niiden välistä, mutta just että tunnistetaan myös niitä avainkohtia, että jos tuossa tapahtuu noin, niin se saattaa lähteä viemään eri suuntiin. Mutta sekin edellyttää aika moista niin kuin joustavuutta. Ja sitä tehdään vähän kerrallaan.